Hyvää huomenta. Maan etelä- ja keskiosassa vallitsee vielä lämmin ilmavirtaus, kun taas pohjoisessa ilma on jo selkeästi viileämpää. Näiden ilmavassojen välisellä rajavyöhykkeellä eilen ukkosti runsaasti Lapin tienoilla ja sadekuuroja on yhä siellä liikkeellä ja niihin myös tulee ukkosia tässä iltapäivän aikana. Jokunen ukkonen siellä on ehtinyt jo syntyäkin. Iltapäivällä ukkosia syntyy niin ikään maan länsiosaan, etenkin Pohjanmaan rannikon paikkeille, kun taas eteläisessä Suomessa ja idässä sää on enimmäkseen aurinkoinen ja lämpötilat ovat 20 ja 24 asteen välillä. Kaikista nämä lämpimämmät ilmat löytyvät tänään Kaakosta, missä aurinko paistaa kirkkaimmin. Lapissa siis sadekuuroja tulee monin paikoin ja myös näitä ukkosia tulee siellä joukossa. Ja lämpötilat jäävätkin huomattavasti eteläisiä viileämmiksi, eli 15 ja 20 asteen välimaastossa ollaan. Toisaalta täällä itäisessä Oulun läänissä lämpötila nousee hieman yli 20 asteen, siellä aurinko paisteleekin vielä. Ja huomenna sateita leviää myös maan eteläosaan sekä maan länsiosaan ja toisaalta myös pohjoisessa tulee näitä ukkoskuuroja edelleen. Kaikista aurinkoisimmat säät löytyvät huomenna Pohjois-Karjalan ja Kainuun tienoilta ja siellä aurinko paistelee yhä. Toisaalta maan lounaisimmassa osassa aurinko paistaa myös näiden sateiden siirryttyä siitä päältä pois. Ja oikein hyvää päivän jatkoa.